kansalaiset, medborgare. Nyt seuraa virallinen anteeksipyyntö. Nu följer ett officiellt ursäkt. Olen BenTV:ssä usein kiperästikin arvostellut poliittisia kilpailijoitamme. Saattaa olla, että vuosien jälkeen tällaista poliittisten kilpailijoiden kiperää arvostelua pidetään rikollisena vihapuheena. Siltä varalta haluan nyt kaikilta kommareilta, demareilta, vihreiltä, kepulaisilta, persuilta ja varmuuden vuoksi kokkareiltakin pyytää anteeksi, sikäli kun olen heitä BenTV:ssä mahdollisesti loukannut. Eduskunnan riippumaton ja puolueeton asiantuntijoista koostuva tietopalvelu laski, että hallituksen ensi vuoden budjettiesitys vähentää työllisyyttä 5000 hengellä. Kuulitte oikein. Siis Rinteen hallitus vähentää työllisyyttä 5000 hengellä. Olen ollut täällä talossa yli 40 vuotta, monen mielestä jo liian kauan. Enkä oikein tahdo muistaa koko ajalta sellaista hallituksen budjettiesitystä, joka huonontaa maamme työllisyystilannetta. Mitä hallitus tähän vastasi? Pääministeri Rinne, opetusministeri Andersson, valtiovarainvaliokunnan puheenjohtaja Johannes Koskinen ja kumppanit ryhtyivät arvostelemaan tietopalvelua ja sen laskelmia. Vähän niin kuin, että arvostellaan peiliä, jos naama ei miellytä. Nämä arvostelijat väittivät, että eduskunnan tietopalvelu, joka käyttää niitä yleisiä lähtökohtia, mitä muissakin tutkimuslaitoksissa käytetään eri asioiden arvioimiseen, että tietopalvelu ei olisi muka osannut ottaa huomioon budjetin kokonaisvaikutuksia. Nyt Antti Rinne, lyö luvut pöytään. Eli Antti Rinne ja kumppanit, kertokaa, mikä on se riippumaton tutkimuslaitos tai edes riippumaton ja puolueeton ekonomisti tai muu asiantuntija, joka voisi lyödä pöytään sellaiset luvut, jotka hallitusta tyydyttävät, eli jotka osoittaisivat, että hallituksen budjettiesitys muka parantaa ensi vuonna maamme työllisyyttä. Antti, lyö luvut pöytään. Ja lopuksi postista. Osaako kukaan teistä kertoa, mitä mieltä omistajaohjausministeri Paatero on nyt perjantaina kello 16.10 postin työkiistasta? Tämä tällä kertaa. Moi!